mielellämme, mutta katkia näyttää olevan kauhean paljon. Enpä tiedä. Jumalauta, tuo on niin vanha juttu! Paskaa! Ei kannata! En löydä yhtään mitään pantavaa. Voi hitsi! Voi vittu! Sehän on mielenkiintoista, vai mitä tytöt? Pinkie Pie sanoi, että sinullakin on lemmikki. Se on tussussani. Koulutettu persille. Se on kiives. Sen nimi on Murhamulkku. Murikan kanssa joskus leikimme maahanmuuttoa. Se on vähän kuin piilosta, mutta paljon jännempää. Joko ehdit kuoria ne omenat mehua varten? Vittu mun syömiset on kun sä pitkin seiniä. Hyvä on kaljaa ja viinaa, ikä kuolet ne viinaa. Panehan paremmaksi! Mitä vittua? Voisitko näyttää, missä päin on pohjaton kulju? Sitä kautta pitäisi päästä takaisin. Tuolla se on jossain, mene sinne päin vain. Hitusen! Hei Hemmo, mikä tuo on? Lähetään sinut vain Muumilaaksoon. Ja kuule juoksuaskelia. Ai, Ei kuulosta yhtään muumipeikolta. Hevonen laukka! Eihän täällä Muumilaaksossa kenelläkään ole hevosta. Oi, katsokaa! Outo ilmestys. Sinä olet niin ruma, ettet voi olla poli... Hei Hemmo,